Morjes! Nyt olisi tuotu testissä Cult Energy Drink Sugar Free Miami Ice. Täällä lukee, että vitaminoitu, kofeiinipitoinen, sitruksenmakuinen energiajuoma. Ja tässä on korkea kofeiinipitoisuus, 32 mg 100 millissä. Joo, enintään 2 tölkillistä päivässä. Ja tämä maksoi euron tosiaan siellä K-Market Männistössä Kuopiossa. Otetaanpa tölkki auki ja otetaan tuoksutesti ensin. No. Hiukan sitruksinen tuoksu sieltä tullo. Ei mitenkään voimakas, vaan semmonen aika mieto. Ja sitten ei kun makua. Joo. Maku on paljon vahvempi kuin tuoksu. Siitä heti plussa. Ei tää niin hyvä ollut kuin se eilinen Flamin Mango. Mikä se oli? Ei tää aika huono oo. No kun tässä olisi sitruuna ja limeen makua. Vähän semmonen väljähtänyt spraitti tulloo mieleen. Minkä takia mulla olisi tullut mieleen mandariini? Kyllä tässä ihan hyvä maku on, mutta saisi olla aavistuksen terävämpi. Kyllä minä tälle Miami Icelle 4/5 annan. Kyllä tääkin ihan suositeltavaa on. Kyllä tämmönen ihan kuumalla kesähelteellä männööpi. Joo. Kyllä tällekin peukku ylös täytyy antaa. Joo, eipä tässä muuta, niin mä laitan taas seuraavalla videolla.